Matti Jorma Keurulainen toista makaa Redevesan toriin edes. Tästä pakarisella olevan vähän ongelmia siinä tuon auton kanssa ilmeisesti, eli se ei kyllä ehkä sillä lailla liiku niin kuin taisto toivoisi. No joka tapauksessa päättää ne siinä kakkosena ja sitten Lohilahtihan sieltä nousee on kolmantena tässä vaiheessa. Tuo rata liukastuu, silloin pääsee tuo etuvetoinen oikeuksiinsa, kun Räkäslatissa laskee siellä Puttosen Timo oikein viimeisen päälle vauhdikkaasti tuo keskisyheryn keski. Tässä keskit setaan. Meikäläinen sanoo sitä mikkihiireksi. Se on semmoinen mutka mutkan perään. No, joka tapauksessa mielenkiintoinen. Tulemaan, koska näyttää niin vaivattomalta tuo Puttosen Timon meno ja Väätäinen taas siinä on kasvattanut Lohilahteen sitten jo tuommoisen 50 metrin kaulan. Lohilahti kolmantena, sitten numero 15, Kettumäen Marko on siinä seuraavana ja sitten on nyt siellä sen verran tapellaan, että siellä 7-5 Malisesta lähtee ohittamaan Pykäläisen Risto, lähtee hakemaan ohitusta, mutta Malinihan kuittaa sitten saman tien tuon paikkansa ja Keurulainen Keurulaisen Jorma Suonen Jorma on kyllä viime toivottavasti tuossa kalustossa on ja muuten siellä on kuraasia sisällä. No ei mitään, näin siellä 7-9 Timo Puttosen johdolla mennään, eli Puttonen pitää tuota ykköspaikkaa ja varmasti mieliin pitää sen loppuun saakka, eli vielä tuon viimeisen puolikierrosta ja sen jälkeen sitten tämä jää nyt siellä muuten numero 15. Kettumäki sitten rymistelee tuon Oivan kanssa, Lohilainen kanssa. Kettumäki jää tuohon keskialueelle ja tuleeko siellä vielä lippujakin kaiken hyvän lisäksi. Eli näin Marko Kettumäki. Ja näin päätään sen Erkki siinä kakkospaikalla, kolmanneksi sieltä tulee Malisen Rauno, neljänneksi näyttäisi tulevan vasen eturengas ja oikea molemmat, hetkinen molemmat, vasen eturengas, vasen takarengas tyhjänä tuolla Lohilahdella. Renuhan tuntuu syövän renkaita. Näin pappalu.